Hyvää lauantaita. Tässä juuri ruisailupäivää viettämässä tällaisella komialla itäraudalla. Tämmöinen on ollut minulla jo jonkin aikaa ja toinen talavi on menossa päivittäiskäyttiksenä tämä. Vuosimalli on 88. Pientä tuuninkiakin on vähän laiteltu. Sparkon keskikonsoli. Molemmin puolin ovitaskut. Ovitaskut, joita ei alun perin ollut, lisäsi rutkasti käytännöllisyyttä. Sitten tämmönen siisti yksityiskohta. Ohutkehäinen ratti, vaakataso mittaristo. Eräänlainen entisajan ajotietokone. Tarrojakin vähän tullut lisäiltyä. Huomenna olisi öljynvaihtopäivä. Ensi viikonloppuna olisi reissu Pirkanmaalle edessä. Etumaski on olemassa, on ehjä. Otettu vaan pois, että olisi vähän omaan makuun räyhäkkäämän näköinen. Takasiiven olin ostaa, oli lähellä, että olisi ostanut, mutta sitten jäi ostamatta, kun huomasi, että oli tommonen lasi yläreunalippa. Jotenkin sopii vähän paremmin tuohon. Moottorina on vielä toistaiseksi 1,2 litrainen. Ollut vähän mietinnässä 1600, 1700 jälkimmäinen injektorimoottori. Mutta 110 ladasta kuulemma passaisi pienellä modaustyöllä tähän. Sikäläinen ruiskukone, joka on 1,5 litrainen. Varsinkin jos sais 16 venttiilisenä, niin sitten kiinnostaisi. Tehdään moottorisvappi tällaiseen meinaan. Saapi nähdä, mitä tähän keksis vielä. Perushuoltoja tähän tehnyt ja tälläin, mutta ajaa on kyllä saanut sitten hymyssä suin. Takapenki on vielä hyvässä kunnossa. Etupenkit on taas vähän kärsinyt, mutta niinhän se aina tahtoo merkistä riippumatta olla. Tulisi nyt lunta, että saisi vähän luisusakin ajaa. No joo, ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille ja palatkaamme ensi videon parissa.